Unen laatu riippuu patjan sisäosasta. Siksi Svanella on ainutlaatuinen IntelliGel-materiaali. Yksi IntelliGel-materiaalin eduista on, että se muokkautuu kehosi mukaan painostasi ja pituudestasi riippumatta. Ei enää sänkyä, joka on täydellinen yhdelle, mutta huono toiselle. IntelliGel on erittäin herkkä paineelle. Se antaa kehon raskaimpien osien, kuten hartioiden ja lantion, vajota syvemmälle patjaan. Tuloksena on suora selkäranka, mikä ehkäisee selkävaivoja. IntelliGel omaa hyvän ilmanvaihdon, joten kosteus ei keräänny patjaan yön aikana. Nukut paremmin ja hyvä ilmanvaihto tekee patjasta hygienisemmän. Useimmissa patjamalleissamme on IntelliGel-materiaali. Lue lisää IntelliGel-materiaalista ja löydä lähin jälleenmyyjä osoitteesta svane.fi.